No niin, moikka kaikille. Tässä on nyt tämänhetkinen tilanne mun YouTube-kanavasta. Mä ajattelin vähän katsoa tästä teidän kanssa tilastoa ja käydä läpi, että miten tämä YouTube-kanavan pitäminen toimii. Eli kun mulla nyt on täällä tällä hetkellä 6 videota, kaikki näkee katselukerrat. On suhteellisen vähäisiä vielä toistaiseksi. Ensimmäisen videon loin 8 päivää, tai julkaisin 8 päivää sitten. Nämä videothan mä tein jo aikaisemmin. Mä oon nyt tiputellut niitä tänne sopivin väliajoin ja yhdistin tämän YouTube-kanavan, oliko se nyt eilen, kun mä tein Facebook-julkaisun, eli yhdistin oman Facebook-profiilini tietyllä tavalla tähän YouTube-tiliin. Ja tässähän nyt on tuo tilanne se, että me mennään tuonne studioon, jotta me päästään tuonne tilastoihin. Ja täältä me pystytään nyt sitten laskemaan, että kun meillä on viikossa 8 päivässä katselukertoja 53 kappaletta. Meillä on katseluaikaa tunteena 2,1. Laitetaan tuohon laskin viereen auki. Ja kirjoitetaan tähän, kun minä tarvitsen mainostuloja varten 4000 katselutuntia. Niin meidän pitää siis jakaa tuo 2,1 tällä nykyisellä 8 päivällä, jotta me saadaan katseluaika päivässä 0,26. Niin nyt kun me jaetaan tuo 4000 katselutuntia, tuntia tolle 0,26, mikä on päivässä katseluaikaa, niin me saadaan 15 384 päivää. Eli lähtökohtaisesti tarvitsemme huomattavasti enemmän katselukertoja, huomattavasti enemmän tätä pidempää keskimääräistä katselua. Aikaa, koska nämä videot on lähtökohtaisesti yli noin 10, onko ne 7-9 minuuttia suurin osa, paitsi toi yksi lyhyt, niin pitäisi saada katselut pulottumaan sen koko videon yli, että sitä ei stopata kesken. Ja sitten me tarvitaan lisää katsojia, huomattavasti lisää katsojia. No niin, nyt kun me päästiin tuosta katselutunnit laskettua näin. Todettiin, että ne on niin vähäiset vielä, että ei pääse mihinkään. Ja seuraavaksi katsotaan tämä tilaajamäärä, joka on tällä hetkellä tilastoitu 3 tämän 8 päivän aikana. Niin nyt jos ajatellaan, että viikossa tulee 3 tilaajaa, mikä tuskin pitää ihan suoranaisesti paikkaansa, mutta katsotaan kuitenkin, niin me tarvittaisiin 333 viikkoa tähän, joka tekisi siis kuutisen vuotta noin suurin piirtein tähän hommaan, ennen kuin tämä rupeaa varsinaisesti tällä menolla tuottamaan rahaa. Ja tästähän päästään nyt siihen, että ainoa tapa, millä YouTubessa pystyy näitä kahta asiaa, tai ainoat tavat, millä näitä pystyy parantamaan, niin on täällä tämmöinen pieni sisältöpalkki. Ja tähän sisältöön on sitten huomattavasti erilaisia pikkutipsejä, millä pystyy tätä sisältöä parantamaan. Ensinnäkin minultahan puuttuu täältä kuvaukset kokonaan, jotka algoritmien mukaan saattaa heikentää tätä jakelua tässä YouTuben toiminnassa. Toisekseen nimellä on iso merkitys. Eli tässä kohtaa mä voisin miettiä tarkastelua tuolta
tarkastella tuolta, mä pystyn näkemään, että minkälaisilla hakusanoilla ihmiset hakee ja muokata tätä otsikkoa sillä lailla, että se osuisi paremmin noihin hakutuloksiin. Niin se nostaisi näitä katselukertoja aivan varmasti. Ja tykkäyksiinhän nyt ei voi vaikuttaa, eli jos ihmiset katsoo videon eikä ne tykkää, ei, tai ei muuten vaan halua painaa sitä tykkää-painiketta, jonka painaminen on muuten ihan ilmaista. Suosittelen lämpimästi, se auttaa sisällöntekijöitä merkittävästi. Niin löytyy tämänkin videon alapuolelta. Niin niihin ei pysty sinällään muuten vaikuttaa muuta kuin näissä videoissa tuomaan esille, että hei, se tykkää-painike on tuolla alhaalla, paina sitä. Ja sitten sama juttuhan on tuon kanavan tilauksen kanssa, eli jos tykkäät jostain videosta, niin totta kai sä haluat nähdä hyvää, enemmän lisää hyviä videoita, niin sitten kannattaa myös laittaa se kyseinen tekijä, tässä tapauksessa minä, niin laita kanavan tilaukseen, niin näet loputkin videot, mitä mä julkaisen tässä tulevaisuudessa. Eli kanava tilaukseen, niin sitten mä saan niitä tilaajia, joka johdattaa mua lähemmäksi sitä mainostuloja kohti. Ja näin ollen kanava saa sitten enemmän arvoa heti sen sileän tien, koska kyllähän sitä ihmiset mielellään palkkaa ottaa työstään. No niin, sitten kun me käsiteltiin tämä otsikko, niin sitten me päästään tähän sisältöön. Eli ainoa keino, mikä tässä tapauksessa, kun minun tämä vlog-tarinani on vasta alussa käytännössä, niin millä tavalla mä pystyn ikään kuin, kun mä oon jo määrittänyt tietynlaisen, niin kuin huomaatte, nämä on hyvin samantyyppisiä, tämä konsepti on hyvin selkeä, niin millä tavalla mä pystyisin periaatteessa muokkaamaan tätä järkevästi, niin on se, että ihmiset kommentoi ja kertoo minulle, että hei, oletko miettinyt antaa rakentavaa palautetta, että oletko miettinyt tällaista, että videoon voisi lisätä näin tai tehdä näin. Toisi enemmän mielekkyyttä katsoa se video sitten loppuun asti, kuten jo aikaisemmin tuolta tilastopuolelta huomasimme, niin keskimääräiset katselukerrat eivät ole 100, vaan ovat alle 50% lähtökohtaisesti. Niin nämä on niitä pikkujuttuja, millä YouTube-kanavaa saa nostettua, ja katsojillahan on todella iso rooli tässä. Eli katselijoita, kuuntelijoita varten tätä hommaa tehdään, ja sen takia jokainen sisällön tuottaja toivoo, että kaikki katselijat osallistuu kanavan tekoon mahdollisimman paljon antamalla näitä kommentteja. Eli jos tulee tilanne, että et halua painaa sitä tykkää-painiketta, niin kerro sisällön tuottajalle kommentilla, että miksi et, niin silloin se kanava parantuu ja se kanavan sisällön tekijä kehittyy ja kaikki ovat onnellisempia. Ja jatkossa sinä todennäköisesti saat heti huomattavasti parempaa sisältöä itsellesi tämän seurauksena. Kanavahan kannattaa laittaa lähtökohtaisesti tilaukseen jo pelkästään aihepiirien perusteella, eli jos videon aihepiiri osuu lähellekään omaa mielenkiintoa, niin se kannattaa laittaa tilaukseen, jotta sitten mahdollisesti muut pohdinnat aiheeseen liittyen tulee myös ja kommentit siihen kyseiseen videoon ja muut ponnahtaa sitten itsellesi ja näin tietoa saat paljon enemmän. Eli saat siitä videosta myös huomattavasti enemmän irti. Ilmainen tipsi. Mutta me menemme tällä videolla, tällä ajalla eteenpäin. Kiitos katselusta. Mikäli haluat nähdä lisää tällaisia videoita, niin laita kanava seurantaan, kommentoi, tykkää, painike löytyy edelleen sieltä alhaalta. Muistetaan se. Jatketaan näillä. Moi!